täällä voi olla kantoja. Joo. No ei tuo ollut paha. Se olisi kiivennyt vielä vähän matkaa. Ois. No, mutta se kato, kun on tuo säädettävä lasto tossa vieressä. Mulla oli eka yrityksellä ja mulla ei ollut päällä ollenkaan. Nyt on 4, että ei ole joku 1 pykälä laittaa lisää. Täältä saa muuten saa käsitystä tästä korkeudesta. Mäpä käyn ulkoa. Mulla kato video pyörii koko ajan, niin... Jaa, no näkyy tästä no auto. Siitä me tultiin heittämään. Mäkin ensi vuonna, kun mä paan isot kumit. Mitäs siellä? Kato, siellä on Dotke tuolla monta. Mitä se suunnittelee siellä?